3,6. Aika lähellä. Kai. Okei. Okay. Johtuu vähän paljon saimuun ja... Riippuu, AOJ. Riippuu. Mä otan 37. Ei mitään johdu. Eikä renkaat. Kyllä. Pitäisikö mennä gridiin? Mä saa jo gridissä. On. Johtuu tulee siitä retardoinnista, mitä harrastaa Pohjanmaalla. Mä oon ilmeisesti aina, joka puuttuu gridistä. Ilmeisesti. No mennään nyt. Oh. Juu. Korverranella on toi Tovi-nappi tossa perässä näköjään. Nuoli ja sitten osoittaa jotain palleroja, siinä lukee Tov. Ehkä se on tota ohjusnappi. Semmonen antitankkiohjus on kuin Tov. Iskä muuten hirveä kuin sieltä. Kattelin, ettei oo yhtään kuin sieltä. Tuli näistä tankeista mieleen, että ootte sitten nähnyt se Fury-leffan. On. Vittu se on paska. No en nyt sanois sitä nyt ihan nyt noin silleen paskaks. Olihan siinä siis, no niinku sanotaan, että visuaalinen puoli oli ihan jees. Joo, mut siis ne... Se... Joo. Siis se loppu nyt, varsinkin kun jälkikäteen ajattelin, niin oli kyllä hirveetä sais se. Juu. Mutta oli siinä muutenkin silleen, että se oli paras kyllä, kun se pikku tenava ampui liikkuva tankin niinku panssarinyrkili ihan menneen tulee ja sit tulee Waffen SS ja ampuu paikallaan olevaan metris toi. Juu. Ja muutenkin silleen kaikki ampuu jostain lanteelta kiväärillä silleen jep. Ja alla huokbar meiningillä. Just silleen. Oliks Eero täällä? Ei vissi. Ne on vissii tuolla omalla kanavalla se munka. Onko täällä perällä meikäläisen lähellä ketään täällä oli ja minä on 34. Onko täällä kilttejä lapsia? Mä oon 31. Niin... Minä on 41. Miten amppaa noin nyt Silverstonessa hukassa, kun sä olit kuitenkin Amerikan tiellä, niin siellä top 10. Joo. Joo, tätä... mitäs täällä tapahtuu? Niittymäki. Joo. Niittymäki, eikö se ollut se lohtari? Niin se tekee meikäläistä. Nyt se tulee. Let the 45 missäs pakema? 38. No sinä näet tuolla. Voi olla pikkasen vaikeeta ajaa taas täällä pakassa, kun on nää maksimisiivet. Get ready, going green. Mistä korvelukkuna teette taas näin vitusti väliin? Täällä Akseli sanotukin jätti ihan vitusti tilaa. Oh, täällä savuttaa jo aika raakasti. No niin, ja sieltä tulee valli. Nyt mä oon jo pidemmällä kuin viimeksi Silverstonessa Trelle GT-kisassa.
mut kaadettiin tossa Magos Vegetsä pelissä. Stay on the right. Clear. Vittu triivaari tänne hangarin suoraan päälle. Mikäs sen parempaa? Oho. Mä en ikinä osaa tätä vittu sikaria. Täällä on 19 ruudusta lähtenytkin mun meen. Sinne on meen. Hiiro. Viisiä vaan ekalla kiekalla. Neljä sijaa ekaa kiekalla. Yksi sijaa takaa. Se edellä on ollut jätti niin vitullisen. Raudat oli joku kolme riviä liian takana. Ino, se on pokemon edes. Jep. Vittu, lammi minas. Vittu, sit lähti ihan lapasta yhtäkkiä. Vittu. Mä nyt on ripsami. Mä pelkäsin, että se tuntui just mun kohdalla radalle. Car on your left. Meinasin mennä tässä joihin. Car on your left. Clear. Niin. Tuli lammin kanssa vähän säätöjä spinnissä. Aha, mä sain sit. Jaa, mä sain vitun penonit tästä. Vittu. Vittu. Tuliks joku excessive oikominen? No joo, kato mä pyörin sen niin yhden mutkan lävittämään, mut hävisin ihan vitusti. Siis mä pakittelinkin siinä. Niin en mä ees kattonut, että mulla oli vielä musta lippu. Saiks tästä touhuun varikoon sama kuin niin kärsii rangaistuksen? Joo, siis se kärsii sen rangaistuksen missä viimeisessä. Joo. Ainoa vaan, että ei kyllä siltikään riitä peinässä. Sulla on se 4 kerrosta aikaa kärsiessä.
Vittu, että täällä jarrutetaan hiljaa. Ihan sama vittu, mulle riittää tää paska. Thank you.
Ajaaks täällä kukkaan ruffille? Sami taas on ainoa. Pitääpä seurata. Ei vaan voi päästä. Ei vaan voi. Mä olisin tankannut ruffiin 27. No mä lasken 2.8 keskikulutuksessa. Oliko sanoa, että tuolla on Mäkelä menee 3.6? Mäkkihän nyt syö niitä. Sitten pistää vaikka varulta 30. Ei oo varmaan niin justiinsa meikäläisen kisassa. Mä vähän auttana Häkkinen laskee kisa. Häkkinen vaan nousee. Tosin ollaan vieläkin pistäryltä puolella, mutta ei se mitään.
huominen pitäis taas vaiheessa. Jos ne uudet renkaat on aikoo hakee, niin tässä vaiheessa. Tää vaan muistaa, että Amerikan tiellähän nää renkaat oli ihan vitun liukkaat varikon jälkeen. Lirkki pittas. About 5 laps of fuel in.
muuten kokeillut kertaakaan Pitenburg kanssa. Oli just hyvät kisat menossa tässä. Vitustelija vähän bensaa, kun liittymäkin on musta 4 sekunnin päässä. Ja se pittas mun eeltä 2 sekunnin päästä. Tuntuis, että kaikki on ottanut renkaat. Mä otin kumit. Tuntuu, että rupee puskee pahenee vaan koko ajan. Missä Sossi kävi? Pellolla. Hagnarok on vaan 6.5 sekunnin päässä piti jatkaa. Tähän vittu. Hyvä tuo NASCAR-spotteri, kun pyörähti eeseri huutava drive through it. Just the arca breaks.
Vasennetunen 79. Mitä tällä vielä pääsee? Kuin uu. Kun vähän kun antaa jähtöä, niin hyvä kääntyy. Millä sä teillä sä toikkaa nyt ajat? Piilojan kuoliskille. Spaasta? Ei vaan, tästä silmasta. Ah, okei. Okay. Otasin tuolta foorumelta. No mulla on se spaaset. Ilman se niin kova. Vaan kun sitä lähti.
Mä en tätä settiä vaihaa enää tällä kaudella. Vittu sekas toi spotteri. Huusi joku 5 kertaa leader spitting now. Taas. Renkaat pittivaiheessa, niin eessä 99.4 takana 92.3. Ei ois ehkä tarvinnut vaihtaa. Kumpi kuoli? Se oli mulla vasennettu, ne oli kulunut enemmän. Mulla oli oikee etunen 88. Oli kyllä kunnon hashtag NASCAR-ohitus. Monessa oot? En mä tiiä oikein, kun tää elää niin paljon täällä. Joo. Katsotaan viivalla. Yhdeksästoista. Eteenpäin ei mitään saumaa. Taakkepää aika vahvasti. Ei jumalauta. Ara tuli kylkeen, saatan. Left side. Clear. Ei jos kyllä vissiin kannattanut ottaa niitä renkaita tuolla varikolta, kun hävis niin paljon. No, nää no, on niin liukkaa. En tiedä, onks tullu hyvältä vai haittaa. Ja mitä aikaa sä oot nyt?
katsotaan, kun pääsen viiva yli, kun mä äsken vissiin edellisellä spinnasin. Tai toi pahkala osuu mua vähän perään. Tää on luusa tää laite. Car right. Stay on the left. Clear. Car right. Clear. You got about 5 laps of fuel left. Etellinen oli 484. Kierrosta edelleen. Tai kierrosta edelleen. On aika nopeasti kuroa umpeeseen. Vanha renkaiden. Jaha. No niin. You got a slow car on the left. Tää on sen ennen päällä jälkeen. No ei. Uppu, onneksi. Satana kun näkee pitkän lenkan tuolla eessä, mutta ei mitään toi voi saada kiinni. Kysytkö itseltäsi, että kannattiko? Saattaa saada kiinni, ne on niin paljon hitaampia. Ei oo vissi ottanut renkaita. Missä päin rataa menit? Mikä tää on tää nyt tää niinku uus tää lähtösuora siinä paikkaan? Tai mikä se on se? Vittu ei muista näitä kaikkia. Se pitkä oikee. Ei se pitkä oikee. Se yksi niistä mutkista, mikä on ihan perseesti. Vittu mokasin Macot Spagetsin sisään mennä. Sain pidetty onneksi hanskat. Vittu ton letka olis saanut kiinni muuta. Jaa, 8 minuuttia repuiriin. Eiköhän tää ollut tässä.
You got about two laps of fuel. Fuck, viimeinen kierkka. Kolmelle kierrokselle olisi vielä bensaa. Miten se tuolla? Se vaan lähti taas. Se on tää rata. Ei mikään tämä rata. Ei yhtään minun mikroluotoista. Tukierroksen olisi tarvinnut lisää. There's the checkered flag. Bring it back to pit, we're going. Ai vähän. Paskaa. Missä seuraava kisa oli? Muistaako joku äkkisen? Onko se jossain kivassa paikassa? Missä kivassa paikassa on muuten? On
tulusukassa. No niin, se on ihan mukava. Ei tarvii vihata ainakaan vielä. Aikas. Härö huuteli mulle dartbommeista vaikka jo mun takanurkkaa. Jarruilla. Ja sitten jos keläis ströömi alkuun ja kattois. Hienosti rupas alkaa... Hienosti lataa tota... Arma kolmosen... pätsiä tohon noin kun niin... Heti kun meni... tota... iista ulos. Okay, the race is over. Bring it on in.